Kato Radio. Ja kuukauden leffa-uutuudet. Nyt lähetyksessä on mukana salkkarit-elokuvan Nightmare painainen merellä -ohjaaja Marko Äijö. Terve. Terve, terve. Mitä sinne kuuluu? Tänne näin kuuluu oikein hyvää, niin myös varmaan sullekin. Leffa on nyt teattereissa. Joo, kyllä tuntuu nyt tällä hetkellä siltä, että kuuluu ihan hyvää. Ennakkovaraustilannehan on erinomainen ja ainakin nyt niin kuin toi keskiviikon osalta tiedetään jo, että väkeä on ollut liikkeellä, mutta nähtäväksi hän jää, miten elokuva käyttäytyy sitten lopulta. Nämähän on aina vähän sellaisia henkimaailman asioita, nämä elokuvien menestymiset ja ei-menestymiset. Niinpä, ja kerropa heti tähän alkuun, että mistä sitten lähti idea tähän Salatut elämät-sarjaan pohjautuvaa elokuvaa, että keneltä siihen lähti idea? No kyllä se lähti meidän tiimin sisäisesti sieltä, mistä ne yleensä aina lähtee muutenkin, eli story team kontra meikäläinen pohtii, että mitä tehtäisiin seuraavaksi. Ja tämän idea tuli oikeastaan siitä, että vuosi sitten me tehtiin Maikkarin nettiin semmoinen minisarja, oikeastaan mikrodraamasarja, 10x3-minuuttinen jännäri nimeltä Tuuliranta. Siinä tämä sama jengi, joka näyttelee nyt leffassa, lähti syrjäiselle kesämökille, jossa sitten yllätys kummitteli. Se veti reilussa kuukaudessa melkein 2 miljoonaa katsojaa siellä Maikkarin netissä, ja sitten todettiin hyvin nopeasti, että nyt ollaan varmaan löydetty sekä genre että porukka, joka siitä genrestä tykkää, ja lähestyin saman tien sitten elokuvasäätiötä ja elokuvalevitysyhtiö FS-filmiä, ja molemmissa näytettiin vihreätä valoa, että antakaas palaa vaan ja kokeillaan, että tätä lajityyppiä ei ole Suomessa pahemmin testattu. Ja se eteni tosi nopeasti, eli oikeastaan se Tuuliranta tammikuun puolivälissä oli elinkaarensa päässä, niin me ruvettiin saman tien tekemään tätä leffaa sitten. Niin aika nopeasti sitten. No joo, mutta tietysti niin kuin nopeuskin on suhteellista. Mm. Täytyy muistaa, että me tehdään vuodessa 180x20 minuuttia sitä sarjaa, ja nyt me tehtiin yksi 75-minuuttinen leffa sen saman vuoden aikana, niin ehkä meidän näkökulmalta niin aika oli suorastaan ruhtinaalisesti. Kyseessähän on jännityselokuva, eikä kauhu, eikö näin? Että jossain kyllä, oli mainittu, joo, että joo. Kauhuleffa, eikö se ollut jossain no se on, joo, se on lähtenyt sieltä Tuulirannan jäljiltä silloin aikanaan liikkeelle, että se on horroria, mutta kyllä se on enemmän thrilleriä, ja vielä sanoisin, että siinä yhdistyy sitten ehkä semmoinen buddy-elokuvien lajityyppi pikkusen myös, että meidän nuoret herrat on tässä kyllä aikamoisia säätäjiä pitkin leffaa, että ehkä siellä on just sitä sellaista Amerikan kaverusten huumorimeininkiä aika paljon myös siellä poikain osastolla, mutta että tytöt kyllä elää selkeästi aika hurjan tarinan läpi, Heidi ja Peppi. Mm. Ja elokuva ikärajana on 12 vuotta, niin miten haastavaa oli tehdä jännityselokuvaa tuolla ikärajalla? No se oli oikeastaan sen elokuvan kaikista haastavin asia, nimenomaan se ikäraja. Jos unohdetaan se, että saada elokuva yleensä tuotantoon, niin on ehkä se kaikista haastavin. Mutta kyllä siinä ikärajan kanssa painimisessa oli sitten se seuraava juttu, koska siinä on kuitenkin jonkun verran semmoista ahdistukseksi asti ehkä menevää jännittävyyttä ja samaten sitten tietysti jonkun verran jonkinasteista väkivaltaa, niin me ollaan tehty ne kohtaukset hyvin yleisiksi ja ehkä vähän etäännytettyinäkin ja aika lakonisiksi, että siellä ei ole näissä tapauksissa, kun jotakuta sattuu, niin siellä ei ole hidastuskuvia eikä niitä hillota niitä tilanteita, vaan ne on aika lailla laajoissa kuvissa tehty niin, että sieltä ei jää sitten pahempia traumoja varmastikaan. 12-vuotiaan mieleen eikä myöskään 9-vuotiaalle, että tämä kuvaohjelmalakihan sanoo, että 9-vuotias saa täysi-ikäisen kanssa mennä katsomaan K12-leffan, ja kyllä tämä siihen hyvin istuu. Mm. No kerro vähän lyhyesti, että mistä tämä Nightmare painainen merellä -elokuva kertoo, että millainen tarina on? No, tarinasta kerron sen verran vaan, että siinä lähdetään viettämään Pepin häämatkaa kaveriporukalla, aika isollakin kaveriporukalla. Sillä laivalla Peppi ja kumppanit törmää vanhoihin tuttuihin, ja alussa on kivaa kaikilla, ja sitten kohta on kivaa harvalla. Ja lopussa ei ole vissiin enää kivaa kuin Joonatanilla, joka ei taida koko leffan aikana tajuta, että mitä siellä laivalla tapahtuu. Mutta ihan lopussa on taas sitten ehkä vähän seesteisempi tilanne. No pidä hei semmoinen ohjaajan puhe, että minkä takia ihmistä kannattaa mennä katsomaan tämä Nightmare painainen merellä -elokuva, että mitä se kaikille ihmisille tarjoaa? No jos otetaan noin totaalinen ajatus, että mitä se kaikille tarjoaa, niin se varmaan se oleellisin juttu tähän kamalaan pimeeseen vuoden aikaan on se, että
siinä on valoa niin paljon, että ei voi uskoa, että se on kuvattu viime kesänä. Se on uskomatonta, että kun koko viime kesän satoi, niin kuin sinäkin hyvin muistat. Kyllä. Me kuvattiin sitä 3 viikkoa laivalla sitä leffaa, niin siellä paistaa aurinko, joko päivällä kirkas aurinko tai sitten keskiyön aurinko tai joku aurinko, että joku tuolla, oltiinko me Kuopiossa, niin joku luonnehti, että se on niin kuin D-vitamiinin yliannostus se koko leffa. Ja lisäksi on tietysti aika viihdyttävä ja aika jännäkin. Jonkun mielestä joku on sanonut, joku kriitikko, että pallo merikin on jännittävämpi ja toinen kriitikko taas sanoi, että se on pelottava ja raaka ja vaikka mitä, että se on siellä jossain välillä se totuus. Niin, jossain siellä, mutta niin. Mitä sun pitäisi nyt itse ohjaajana sanoa, että kuinka tyytyväinen sä oot tuohon elokuva-asteikolla 1-10, niin onko se 10 vai mikä se sun arvosana olisi tolle? No mä sanoisin enemmänkin, että käytetään sitä normaalia leffa-asteikkoa 1-5. Käytetään sitä. Ja mun mielestä kohtuullinen arvosana sille on 2,5, koska mä lähden tässä nyt niinku fanituksen ja kritiikin näkökulmasta, että itse en oikeastaan sitä rupea arvioimaan, koska tekijä on aina jäävi. Mä sanoisin, että kun fanit rakastaa ja suurin osa kriitikoista vihaa, eli 5 ja 0 tai 5 ja 1 jaetaan, niin se on 2,5 se keskiarvo. Okei. Okay. Ja taas sitten niin kuin kuvalaadullisesti näyttelijän työltään, lavastus, puvustus, kaikki tällaiset elokuvalliset elementit, ne on erinomaisia. Siellä on meidän ammattilaiset ollut töissä ja niistä tarjoan kyllä kiitettävää, mutta että näin niin kuin omalta näkökulmaltani mä ajattelen, että fanit rakastaa ja tiedän, että on paljon ihmisiä alalla ammattilaisia, jotka eivät voi sietää koko ajatusta, että moinen on tehty, niin se on siellä 2,5 reilu. Kyllä, ja seuraavaksi kuullaan tuo elokuva tunnuskappale Kyynel kuuluu mereen ja tämän kappaleen esittävät Wagyu Music ja Karoliina Kallio. Niin miten just tämä kappale päätyy elokuva tunnuskappaleeksi ja tehtiinkö tuo biisi tilaustyönä tätä leffaa varten? Joo, mä menin vastaan takaperoisesti. Se ei tehty oikeastaan tilaustyönä, vaan säveltäjän kanssa pohdittiin sitä, että pitäisikö tämmöisessä leffassa nyt sitten olla tunnari, vai mennäänkö vaan sillä skore-sävellyksellä, joka sitten mukailee myötäilee elokuvan erilaisia tunnetiloja. Ja sitten todettiin, että kyllä se vaan on tunnaritehtävä, ja sitten Sinkkosen Kalle, joka tämän on siis läpi säveltänyt tämän elokuvan, niin tarjosi tätä Kyynel kuuluu mereen melodiaa ensiksi, ja oikeastaan mä ainakin tykkäännyin siihen heti. Ja sitten siihen tuli vielä aika lailla leffan henkeen sopivat sanat, jotka Twiggy Oliver väänsi siihen hyvin nopeasti, hyvin pienen briefauksen jälkeen, että mikä on elokuvan sisältö. Ja sitten kun saatiin vielä Karoliina Kallio laulamaan se, niin kyllä se jytkii aika kivasti ja siinä on ehdottomasti elokuvaa myötäilevä kokonaisuus. Sen biisin variaatioita, erilaisia teemoja siitä biisistä kuullaan läpi leffan hyvin erilaisina sovituksina. Kyllä se on yksi sen elokuvan pohjamelodioista nimenomaan, Kyynel kuuluu mereen. Ja tosiaan toi kappale kuullaan nyt seuraavaksi, eli Nightmare painainen merellä elokuvan tunnuskappale, ja sen jälkeen jatketaan vielä hetki aikaa Marko Äijön kanssa, ja puhutaan vähän salkkareista sarjana. Tapahtui kerran. Katoradiossa. Tämäkin haastattelu on kuultavissa jälkikäteen osoitteessa katotv.kotarit.fi.